Eli mä oon Tere Sammallahti ja mä täyttelen tässä kunnallisvaalien 2017 kunnallisvaalikoneita. Äsken täytettiin Hesarian, että täytetään IS. Meinasin jo raivostua tässä, mutta vaikka nämä kysymykset silti ihan saakeli surkeat. Nyt pitää tehdä sitten varmaan jonkinlainen vertailu, että vastaanko mä näihin samalla tavalla, onko mä johdon mukana. Kasvisruoan määrää pitäisi lisätä koulussa ja liharuoan vähentää. Ei mulla nyt mitään periaatteellista sitä vastaan, että kasvisruokaa lisättäisi. Mutta toisaalta mä en oikein usko siihen, että tässä vittu kunnanvaltuustossa tämmöisiä, mitä koulussa tarjotaan. Eikö ne nyt oikeasti osaa ravitsemusalan ammattilaiset siellä keskuskeittiöllä ja kouluruokaloissa oikeasti itse niin tehdä näitä päätöksiä sen sijaan, että tämmöisiä asioita, eikö niinku vittu vähänkin niinku paljon tärkeämpiä asioita oikeasti kunnanvaltuustolla mietittävä kuin jotakin niinku, että kuinka monta prosenttia on pottua ja kuinka paljon on jauhelia. Nyt jokseenkin saa mennä. P2, tähän, minkähänlaan sit pistät sitä. Jumalais. Näin. Kerta kielon päällä. Mä itse aika ylpeä, että mä sain no kiffit koskaan tehtyä, koska nyt tän tekeminen oli ihan helvetin vaikeeta. Orain, jatkamme. Koulussa pitäisi tarjota molempia vaihtoehtoja, joskin lihan syömisen määrän vähentäminen on hyvä tavoite. Siihen ei kuitenkaan tulisi pakottaa keskusjohtoisesti, vaan luotan ravitsemusalan ammattilaisten, eli tässä tapauksessa keittiöhenkilökunnan harkintaan. Lollo. Kiitokset. Vernäes. Kysymys 34. Kuntani pitää auttaa ihmisiä, vaikka he oleskelisivat Suomessa laittomasti. Ei. Mitä funktiota on säätää laissa maassaolon laillisuudesta tai laittomuudesta, jos sitä lakia voi kuka tahansa mielivaltaisesti rikkoa? Jos me ollaan sitä mieltä, että Suomessa pitäisi voida oleskella kenen tahansa, niin me voidaan purkaa kyllä se lainsäädäntö, joka tekee maassaolosta laitonta, mikä ei tietysti kuulu kunnanvaltuustojen tehtävään. Mutta näin kategorisesti, niin mä oon sitä mieltä, että ihmiset, jotka oleskelee täällä laittomasti, niin heidän täytyy poistua maasta. Tää on niinkö, mä tiedän minkälainen itku tästä oikeasti alkaa, ja kun pitäisi jokkaista niinkö maailman kurjaa täällä pystyä auttaa, ja se olisi ihan helvetin hienoa, jos me pystyttäisiin niin tekemään. Mutta meillä ei Juman kautta riitä massit siihen hommaan. Ja jos me on päätetty, meidän järjestelmä on päättänyt, että tämä henkilö ei ole esimerkiksi kotimaassaan semmoisessa hengenvaarassa, että se tarvisi täältä turvapaikkaa ja tänne oleskelulupaa, niin too bad, mutta takas on vaan mentävä. Ja tää on niinku kaikissa maailman maissa on tää käy, että näin missään maailman maassa voit tuosta noin vaan tulla ja oleskella ja saada kaikkia palveluita. Se on vaan yksinkertaisesti mahdottomuus, mutta Suomessa sitä ei jostain syystä tunnuta niin kuin ymmärtää. Katsotaanpa, mä haluan vaikka vetua, että tämäkin oli täällä. Tää on aika raakaa peliä, mutta kyllä meillä on ihan syystä nää lain. Eli vastaus, että maassa olemisen laittomuudesta tai laillisuudesta on säädetty laissa, jota hallinnoi eduskunta. Nämä lait on tehty syystä, eikä meillä ole ikävä kyllä mahdollisuutta tarjota kaikkia palveluita ihmisille, jotka ovat maassa luvatta. Näin se vaan on. Harmillista kyllä. Julkisia palveluita pitäisi ulkoistaa nykykunnilta yrityksille. No tähän me vastattiin. Eli sen enempää yksityistäminen kuin julkinen palvelun tuotantokaan ei voi olla itseisarvo. Kansalaisille tarjottavat palvelut tulee kilpailuttaa ja valita se tuottaja, joka pystyy tuottamaan laatustandardit täyttävää palvelua halvimmalla. Sillä ei ole väliä, kuka tekee, vaan sillä, miten tehdään ja mihin hintaan. 3.6. Rikkaiden asuinalueella ei tarvita yhtä hyviä julkisia palveluita kuin vähävaraisilla. Teoriassa tietysti näin, mutta siis mitä tarkoittaa julkisia palveluita? Siis ei tarvita yhtä hyviä teitä kuin köyhemmillä alueilla. Onhan tieinfrakin julkinen palvelu.
Mä tarkoitanko tässä nyt terveyskeskuksia? Siis voihan se olla, että rikkaiden tekemien valintojen seurauksena ei ole tarvetta niin massiiviselle koneistolle. Oh, musalopu. Mutta se, että me laitettaisiin ihmiset julkisten palvelujen suhteen jotenkin eriarvoiseen asemaan, vaan sen perusteella, kuinka paljon fyffejä niillä on tilillä. Niin, totta kai rikkailla on varaa ostaa itselleen parempia palveluita, mutta kyllä meidän nyt täytyy jokaiselle taata tietty palvelutaso huolimatta siitä, kuinka paljon niillä on massa. Tässä on mun mielestä taas tämä tarveharkinta. Että siis, jos on tarvista, palveluita tulisi tarjota tarveharkintaisesti, ei ihmisten maksukyvyn mukaan. Jokaiselle tulee taata tietty peruspalvelutaso varallisuudesta huolimatta. Kyllä, niin kuin, siis kyllä mä tavallaan allekirjoitan tämän, että kyllä nyt kun on pakko leikata, niin kyllä mun mielestä hyvätuloisilla, joihin lasken tavallaan myös itseni näin keskituloisena, niin kyllä meidät voidaan laittaa maksaan enemmän meidän tarvitsemista palveluista. Mutta sitten ei myöskään saa rajoittaa meidän mahdollisuuksia ostaa niitä palveluita yksityisiltä. Koska se tuntuu olevan, että jos sulla on massia hoitaa itseäsi vaikka hampaas jossain julkisella puolella, niin sitä ei missään nimessä saa tehdä. Mutta sitten jos sulla on enemmän pätäkkää, niin sun pitäisi kuitenkin päästä myöhemmin julkiseen hammashoitolla ja näin päin pois. Että eihän se nyt voi mennä jumalauta silleen, että estetään ihmisiä ostamasta omilla rahoillaan parempaa palvelua itselleen, mikä myös auttaa niitä vähävaraisia siellä julkisella puolella, kun niitä ei tarvitse jonottaa niin helvetin kauan sinne palveluun. 37. Kotikuntani pitäisi ottaa aktiivisesti vastaan kotoutettavia turvapaikanhakijoita. No, tämä on niin saakelin typerä tämä kysymys, että mun mielestä kyllä me voidaan ottaa turvapaikanhakijoita vastaan Espoossa, mutta kyllä meidän pitää tehdä se sillä tavalla, se määrä mitoittaa silleen, että meidän resurssit riittää siihen kotouttamiseen. Eli Espoo voi puolestani ottaa vastaan turvapaikanhakijoita, mutta vastaanotettavien määrä pitää mitoittaa niin, että meillä riittää resurssit tehokkaaseen ja onnistuneeseen kotouttamiseen. Siihen peilaten olen jokseenkin eri mieltä, koska mä luulen, että meillä on tällä hetkellä enemmän porukkaa täällä, kuin joiden kotouttamiseen meillä riittää rahaa. Eikä tämä nyt ole mikään mullistava ajatus, mä oon kirjoittanut asiasta varmaan 3 vuotta sitten ensimmäisen kerran. 38. Kannatan kotikuntani liittämistä isompaan kuntaan tai kuntien yhdistymistä kotikuntani kanssa. No, mä oon Espoosta, niin mä oon täysin eri mieltä. Tässäkin on 2 kysymystä. En mä sitä kannata, että Espoo liittyy Helsingin kanssa yhteen. Mutta en mä näe mitään estettä sille, että Espoo mun mielestä Helsinkiä järkevämpänä kuntana esimerkiksi noiden julkisten hankkeiden kanssa voisi yhdistää voimansa Kirkkonummen ja tässä noita nyt on. En kannata Espoon yhdistymistä esimerkiksi Helsingin tai Vantaan kanssa, koska niiden rahankäyttö on täysin vastuutonta, joskin niin on Espoonkin. Jos Espoo löytää yhteisen sävelen muiden ympäröivien kuntien kanssa, niin kuntaliitos voidaan toteuttaa. 39. Kirjastojen kirjoista pitäisi maksaa lainausmaksua kunnan taloustilanteen helpottamiseksi. Keksi suuhun, että oli niin vaikea kysymys. No ei. No en usko. Aluksikin kirjastojen pointti on se, että ihmiset pystyy lukemaan ja sivistää itteensä. Ja toisekseen, mitä siis, en mä käy kirjastossa nytkään. Jos mun pitäisi niistä harvoista noin 1,5 kirjasta per vuosi, mitä mä sieltä nyt keskimäärin lainaan, niin maksaa vielä jotakin ylimääräistä, niin mä varmaan ostaisin sen suoraan jostain muualta. Kun mä luen e-kirjoja, niin ne saa jo niin halavalla, että ei keskituloisen ole mitään järkeä. Siis, että jos nää lasket tuntihinnaa kirjastossa käymiselle ja vertaa sitä siihen, että mä näppään tästä kännykän näin essiin, niin mulla menee tästä valehtelematta
15 sekuntia, kun mä oon ostanut Kindlestä seuraavan kirjan. Jos mä löydän sen. Noin. Noin. Tuolta mä katon. Seuraava samantyyppinen kirja. Ja nyt pystyis ostamaan. Niin, lähdenkö käymään isossa omenassa? Puolen tunnin reissu. Jonkun kirjan hakemiseksi. Ja siitä pitäisi vielä maksaa potentiaalisesti saman verran kuin siitä, että saat itsellesi ikuisesti e-kirjaksi kuluttamatta merkittävästi luonnonvaroja saman kirjansa. Kiitos, mutta ei kiitos. Espoon talousongelmia ratkaista kirjaston lainausmaksuilla, jotka sotisivat kirjastojen yleissivistön vaikutuksen ja ilmaisuuden ajatusta vastaan. Tää on niinkö, tää on oikeesti, nyt niinkö kaivellaan jo nöyhtää taskun pohjalta oikeesti, jos lähdetään. Kyllä se ongelma on sillä kulupuolella. 15 ihmistä. Hellu Rei. Vielä hetken jaksataan. Mulla on ripsit uunissa ja niitä pitäisi olla aika lailla näillä näppäimillä muuten valmiina. Perkele, mun täytyy muuten varmaan katsoa niitä kautta. 40 kulttuuripalvelusta, museot, teatterit, orkesterit voidaan säästää leikkaamalla. Jes. Kyllä. Erittäin hyvä leikkauskohe. Mä en ymmärrä, miksi jokaisella suomalaisella kaupungilla pitää olla joku kaupungin orkesteri. Miksi vitus? Oliko mulla täällä joku aikaisemmin? Otan tuolta edellisestä. No. Sieltä se tuli se muistutus. Noin. Espoon täytyy karsia menoja taittaakseen raju velkaantumista. Kulttuurin lisärahoituksen jäädyttäminen ja mielellään kulttuurin rahoituksen pienentäminen on hyvä tapa tervehdyttää kulurakennetta. En väitä, etteikö tällä olisi jotakin vaikutuksia. Luonnollisesti tietysti kulttuurin tuottamiseen ja muuhun. Mun mielestä se on ihan äärimmäisen hyvä paikka. Kulttuurin arvostus on kuitenkin aika subjektiivista. Ja aika paljon on meitä, jotka luo kulttuuria, niin kuin minäkin tällä hetkellä. Ja omien vlogien ja kirjoitusten ja muiden muodossa, mitkä ei maksa yhtään mitään kenellekään. Niin en mä ymmärrä, kyllä mä ymmärrän museoiden funktion. Mutta onko tässä taloustilanteessa niin museot semmosia, että niitä pitää ehdon tähdoin piettää hengissä, jos ne ei muuten pysy, vai voitaisko ne lyödä nyt sitten hetkeksi aikaa vähän pienemmälle rahoitukselle, ehkä korkeintaan ylläpitää henkilöstön ammattitaitoa ja karsia semmosia NS-tarpeettomia menoja, tai tarpeettomiahan ne nyt on sitten, jos niitä ei tarvita, mutta että varmasti löytyy keinoja. Kauniisten liittäminen Espooseen voisi olla ehkä ihan järkevä. Mä veikkaan, että Kauniisilla on siihen asiaan aika paljon sanomista. Just kuuli jutun, jonka mukaan siellä esimerkiksi sinne terveyskeskukset toimii niin ihan äärimmäisen hyvin, koska siellä on hirveän vähän hoitoa tarvittavia. 41. Lasten päivähoidon hinta pitäisi suhteuttaa nykyistä vahvemmin vanhempien tuloihin. No teoriassa kyllä on samaa mieltä. Jos julkisen, nyt oikein tiedä miten tämä sanois, mutta ja siis omaa jalkaahan mä tässä kusee, en mä sitä sano. Mutta koska kulurakennetta on tervehdytettävä, niin kaikista järkevintä on laittaa ne palveluiden käyttäjät maksaa niistä. Ja päivähoitoa subventoijan tällä hetkellä todella paljon. Ja mä haluan vaikka vetua, että parempi tulosta on valmiita investoimaan pikkusen enemmän siihen. Toki meidän pitäisi kehittää päivähoitoa myös sillä tavalla, että perhepäivähoidon vaatimuksia vaikka alennetaan ylipäätään päivähoidon vaatimuksia. Että en mä niinkö
meillä on vittu niinku päiväkodit on täynnä maistereita. Oikeesti niinku vähemmälläkin pärjää. Kyllä ne lapset oikeesti kasvaa ihan tolokuuksi vähemmälläkin vaivalla. Julkisen talouden kulurakenteen tervehdyttämiseksi on perusteltua maksattaa palveluita entistä enemmän palveluiden käyttäjillä. Tietty progressio näissä maksussa on perusteltua säilyttää. 42. Kotikunnassani pitäisi olla maksuton julkinen liikenne, vaikka se nostaisi. Ei. Meillä ei riitä rahat tällaisen. Päinvastoin palveluiden kuluttajien pitäisi maksaa entistä isompi osuus käyttämistään palvelusta. Kyllä mä nyt julkisen liikenteen subventiot ymmärrän ja hyväksyn, mutta että maksuton, niin en usko. Kaikki ei vaan jumalauta voi olla maksuton tässä maailmassa. Ja mä en usko, että Espoossa se parantas ihmisten liikkuvuutta niin, että sillä olisi positiivista vaikutusta. 43. Pääomatulosta pitäisi maksaa veroa kotikuntaan siinä, missä ansiotuloistakin. Ei, Suomessa tekisi mieli kirjoittaa käpseillä. Suomessa ei pidä maksaa yhtään enempää veroja enää yhtään mistään. KTS kysymys 32. Kuntien täytyy tervehdyttää se kulurakentansa. Otanpa tuosta. Katatonia Viva Emptiness. Tämä on kyllä melkoinen Viva Emptiness, kun näitä kysymyksiä oikeasti täällä värkkään. Tervehys vaan kaikille, jotka olette tullut tässä viime aikoina. 44. Koko Suomi tulisi pitää asuttuna, vaikka se kävisikin kalliiksi. Ei! Tämäkin mä käytti jo läpi. Noin. Kuntien tulee kehittää organisesti eikä keskusohjetusti. Jos jokin seutu autiotuu, on se tietysti harmillista, mutta en näe syytä käyttää veronmaksajan rahoja elinkelvottomien alueiden tekohengittämiseen. Kysymys numero 45. Oppilaiden kännykät pitäisi jättää oppitunnin ajaksi luokkahuoneen ulkopuolelle. Ihan sattumalta tähän teidän striimiin päädyin, mutta pitää sanoa, että puhut kyllä asiaa, sanoo Lollo. En tiedä mitenkö sanoa tätä sun nikkiä, mutta tota. Mutta hei, kiitoksia. Oppilaiden kännykät pitäisi jättää oppitunnin ajaksi luokkahuoneen ulkopuolelle. Kyllä mä ymmärrän, mihin tällä pyritään, mutta mitä jos se kännykkä voisikin olla yksi työkalu opetuksessa? Mä ymmärrän sen, että ne haluttais luokkahuoneen ulkopuolelle, jos ne häiritsee opetusta. Mutta entäs ne on osa opetusta? Entäs ne auttaa uuden ajan diginatiiveja oppii nopeammin ja paremmin, kun me koskaan edes kuviteltiin oppivamme? Ja mun mielestä niinkö, se, että jos muksut tai lapset, nuoret ei keskity mihinkään muuhun kuin kännykän näppäilyyn koulun tunnilla, niin mun mielestä pitäisi ehkä miettiä, että onko meidän opetusmetodissa jotakin vikaa. Että jos me ei pystytä innostamaan meidän nuorisoa opiskelemaan sen vertaa, että ne pelaisi jotain matopeliä mieluummin, niin kyllähän se vika on meissä, eikä niissä lapsissa. Kyllä ne kännykät ja tabletit on kuuleman mukaan enemmän häiriö- ja haittatekijän kuin opetuksen avustin. Ja mä en niin kuin yhtään epäile, etteikö ne ois. Mutta meidän pitäisi mun mielestä, sen sijaan että me kiellettäisiin diginatiiveja räpläämästä niitä kännyköitä, niin meidän pitäisi miettiä, että miten me pystyttäisiin tekemään niistä kännyköistä osa sitä opetusta. Miten me voitaisiin tehdä sitä opetuksesta niin mielenkiintoista, että toisaalta tuntuu, että lasten tapa keskittyä asioihin on erilaisia. Mm. No se pääsee. Kyllä on tässä niinkö nuorilla niinkö yksilökohtainen kiinnostus opiskeluun ja ne tavallaan yksilökohtaiset tavat oppia on niin erilaista, että ei varmaan mitään niinkö silver bullettia löydy mistään. Mikä on suomeksi? Mikä se silver bullet on? Taika iskua. En tiedä. Voisivatko kännykät olla osa opetusta? Auttaa nuori oppimaan nopeammin ja tehokkaammin sekä kiinnostumaan opetuksesta ja oppimisesta entistä paremmin häiriöksi ollessaan.
digilaitteet. Vittu, sekin kuulostaa niin ysäriltä jotenkin. Digilaitteet. ATK. Näköradio. Kännykät häiritsevät opetusta. Kännykät eivät saa häiritä opetusta ja oppimista, mutta uskon, että ne voidaan ottaa työkaluiksi oppimiseen. Noin. 46. Koululuokat pitäisi jakaa oppilaiden lahjakkuuden perusteella tasoryhmiin. Täysin samaa mieltä, just niin pitäisi tehdä. Tasoryhmät antaisivat mahdollisuuden muuttaa ryhmäkokoja, auttaa eri tasoisia oppilaita tehokkaammin ja kohdistaa resursseja oikeisiin paikkoihin, kuten enemmän apua tarvitseville oppilaille. Mielestäni näissä mä en ymmärrä, miksi tasoryhmiä on niin verisesti vastustettu Suomessa keskimäärin. Mutta ne olisi ihan saakelin hyvä idea. Jos miettii vaikka omaa kouluaikaa, niin matematiikan tunnet. Täysin, niin kuin, että miksi ihmeessä siellä pojat häiriköi? No sen takia, että kaikki nämä yhdellä tunnilla pystyy tekemään 3 seuraavan tunnin tehtävät sieltä kirjasta. Ja nämä jo ymmärsit. Siis että jos nämä ymmärrät ne asiat, niin miksi helvetissä sun pitää roikkua niiden hitaampien mukana? Seuraava ryhmä vaan ja oppii sinne nopeammin. Sitten jos paukut loppuu kesken, niin sitten taas takaisin toiseen ryhmään. 47. Hyvä veli, verkosto ohjaat kuntien päätöksentekoa. Tämä on jonkinlainen toteamus näköjään, mutta varmaan ihan totta. Espoon korruptiotapauksesta päätellen kyllä. Korruptio on yksi kunnallispolitiikan ja päätöksenteon suurimmista ongelmista, joka pitäisi saada kitkettyä pois. Muistuu mieleeni esimerkiksi, kun joku Espoon hankinnosta vastaava kaveri osti sieltä OP-puulta jollain 200 tonnilla puutarviketta kilpailuttamatta mitään. Ja onhan tässä nyt muitakin juttuja. Vantaalla oli joku aivan megaluokan puhallus ollut justiinsa junnujen keräämiä, niinkö junnu-urheilun kerättyjä rahoja oli joku puhaltanut. Ja no vittu, tuolla on niin paljon oikeasti koplausta. Terve menoa maakuntiin. Tai Ouluun katsoa, että miten kepulaiset pyörittää siellä rulettia. Kuntien virkoja täytettäessä pitäisi olla sukupuolikiintiöt. Ei, saatana. Kaikkiin virkoihin tulee rekrytoida pätevyysvaatimukset täyttävät pätevimmät hakijat heidän sukupuolestaan riippumatta. No sukupuolikiintiöt on ihan silikkaa paskaa. Niillä ei saada mitään muuta kuin haittaa aikaiseksi. Ja jos mä olisin nainen, niin mua niinku loukkaisi se, että mulle oltais luomassa jotakin saatana kiintiöpaikkoja johonkin virkoihin. Minkälaista, olisipa mukava mennä töihin maanantaina, kun nää tuntisit kaikkien tuijotuksen niskassa, että tuossa menee se kiintiötyyppi. Että tiedettiin, että meillä oli tämmönen ja tämmönen suhde sukupuolten väliin, tai niinkö työntekijöiden sukupuolisuhteessa. Niin tiedettiin, että seuraavaksi rekrytoijan nainen, vaikka kuka hakisi siihen. Ja sitten nää saat sen paikan, ja sielläpä oot. Saat paikan et siksi, että oot hyvä tai pätevä. Tai ainakaan sitä ei tullut esille, vaan sen takia, että olit nainen. Great. Ja tämähän siis tarkoittaa sitä, että myös tuota siis naisia vartenhan tätä ollaan tekemässä. Mutta siis sukupuolikiintiöt sinällähän koskettaa kyllä molempia. Että se piti olla, oliko se 60-40 muistaakseni. 60-40 suhde vähintään piti olla. Ihan santa. 49. Kerjääminen kadulla pitäisi kieltää lailla. Ei. Ei. Ja poliisin pitäisi käyttää resursseja muuhunkin. Ja mun mielestä on kerjäläisten hätyyttäminen. Siis jos joku on maassa polovillaan tai istuu kuppikourassa, niin ei se sinä ketään haittaa. Eri asia on sitten aggressiivinen kerjääminen, jossa käyvää nyitä niin hihoista tai käyvää jonkun kimppuun tai yritetään niin nyysiä jotain tai muuta. Mutta ei mun mielestä. Kerjääminen on seuraus köyhyydestä, eikä ongelma poistu kerjäämistä kieltämällä. Kerjäämisen pitää olla mahdollisuus hankkia elantonsa siinä, missä katumusisointi tai katukettien pitää. Tuntuu oudolta, että länsimaisessa hyvinvointiyhteiskunnassa joutuu tilanteeseen, jossa joutuu kerjäämään, sanoo nimimerkki Naaras. Sepä se. Se on sitten taas, että kuka joutuu ja kuka ei. Kyllähän suuri osa kerjäläisistä on varmaan tullut tuolta
Balkanilta tai Itä-Euroopan maista, mutta kyllähän suomalaisetkin kerjää. Ja kyllä siihen veikkaisin, että monesti liittyy päihdeongelmia. Ja päihdeongelmiin pitäisi kyllä tarjota enemmän apua. Monikulttuurisuus on kunnalle hyvä asia. No voi olla tai voi olla olematta. Tarkoitetaanko tässä monikulttuurisuutta, jossa kaikki kunnioittaa sääntöjä? Kunnioittaa niitä sääntöjä, joita me on yhdessä sovittu? Vai puhutaanko tässä monikulttuurisuudesta, jossa vierasta kulttuureista maahan tulleet ihmiset pyrkii väkisin, jopa niin kuin väkivalloin muuttamaan meidän yhteiskunnan heille itselleen sopivaksi? Ja mun mielestä tässä on se tärkein nyanssiero. Jos me puhutaan maahanmuuttajista, jotka on opetellut kielen, on löytäneet itselleen töitä ja löysivät töitä tai ei, pitävät perheestään huolta ja elävät tällä ihmiseksi, eivätkä rikollakeja, niin semmoinen monikulttuurisuus on mun mielestä ihan fine. Mutta se toisenlainen ei. Arvot kotimaiset vähävaraiset kerjää. Oulussa tiedon tasan 2 erään miehen ja naisen, joiden tapaa kerrotaan aktiivinen, mutta ei tungetteleva tai syyllistä. Katukerjäämistä. Monikulttuurisuus, jossa vierasta kulttuurista tulleet ihmiset tuovat oman maastansa kulttuurimme sopeton kuitenkin laatimimme sääntöihin on ok. Monikulttuurisuus, jossa vierasta kulttuurista tulevat ihmiset yrittävät muuttaa lainsäädäntömme heidän oman kulttuurinsa sopivaksi, ei ole ok. Mä kuitenkin väittäisin, että suurin osa on sitä hyvää. Ja siksi mä oon jokseenkin samaa mieltä. Eutanasia pitäisi sallia. Joo, mutta ei sitäkään nyt kunnanvaltuustossa päätä. Hetket. Jokaisella aikuisella ihmisellä tulee olla oikeus päättää lääketieteellisen arvioinnin myötä omasta elämästään tai sen päättämisestä. Eutanasia on tapa taata kuolemansaarille ihmisille ihmisarvoiset ja inhimilliset viimeiset hetket. Tiedän, voiko sitä tuon paremmin typistä. No eutanasiahan voi tehdä, kun menee Oulussa Peppersiin ja katsoa jotain kuta vähän väärällä tavalla. 52. Jos kansalaisen terveysongelmien voidaan katsoa johtuvan omista elintavoista, hän pitäisi osallistua hoidon kustannuksiin. Mun tekisi hirveästi mieli sanoa, että kyllä, mutta mä pelkään. Siis mä oon kuitenkin sen verran sosiaaliliberaali, että mä ajattelen, että meillä on tiettyjä juttuja, oli ne omasta toiminnasta tai ei johtuvia, jotka pitäisi olla kaikille saatavilla. Ja mä pelkään, että jos tämmönen otetaan käyttöön, niin se johtaa siihen juridiseen eriarvoisuuteen, mikä ei ole hyvä. Siis mun mielestä kaikkien pitäisi osallistua omien sairauksensa hoitokustannuksiin enemmän, mutta ei niin, että koska monissa jutuissa voidaan siis katsoa, mitä mulla meni lasketellessa nyt polve tai laskureissa. Niin sehän on täysin mun oma vika. Mutta jos mulla ei ollut vakuutusta, niin mä olisin mennyt julkiselle. Ja se on täysin niin kuin itse aiheutettu juttu. Tällainen jaottelu johtaisi todennäköisesti lisääntyneeseen byrokratian ja vaikeisiin tilanteisiin terveydenhoidossa, johon kaikilla kuitenkin pitäisi olla tasavertainen pääsy. Onko salibänditreeneissä nyrjätetty nilkka oma syy, jonka hoito pitäisi korvata omasta pussista? Ja miksi se olisi eri asia kuin vaikka kauppamatkalla nyrjätetty nilkka? Luulen, että nuo tulkintaongelmat tulisi niin massiivisiksi, että homo- ja lesbopareilla pitää olla samat avioliitto taas tätä. Joo. Sama homma. Kaikilla yhteiskunnan täysin oikeustoimikelpoisilla ihmisillä tulisi olla samat yhteiskunnalliset oikeudet ja velvollisuudet. Lisää voi käydä lukemassa meidän blogista. 54. Suomalaisten auttaminen pitäisi olla etusijalla ulkomaalaisiin verrattuna. Onpa taas niin ympäripyöreikö se. Tietenkin periaatteellisella tasolla on sitä mieltä, että olisi. Mutta on tää niinkö. Ja mitä tällä tarkoitetaan? Monesti tällä tarkoitetaan sitä, että kun Kiina-ilmiö vie täältä työpaikkoja, niin sitten pitäisi antaa suomalaisille lisää rahaa, ja se nyt on vähän eri asia kuin esimerkiksi jonkun syyrialaispakolaisen niin kuin, tai jonkun kehitysapukohteen auttaminen.
Alkaa olla turnauskestävyyskoajatuksella kellaan kuu. Periaatteellisesti kyllä, mutta toisaalta yhdenvertaisuusperiaatteessa täytyy pitää kiinni. Eli jos joku on täällä luvan kanssa ja näin päin pois ja maksaa tänne veronsa, niin mun mielestä heillä on oikeus samoihin palveluihin kuin muillakin. Se, että... Niin, kun tää on se, mun mielestä, siis JD sanoi, että tarkoitetaanko tuolla kysymyksellä sosiaaliapua Suomessa vai kehitysapu. Kun tää on se ongelma, että jos me puhutaan nyt esimerkiksi jostain kehitysapuprojektista vaikka Etiopiassa, ja verrataan sitä päihdehoitojen tarjoamiseen Suomessa päihdeongelmaisille, niin... Että mihin se vetään, kuinka monta, tai pitääkö kaikkia suomalaista olla raittiita ennen kuin voidaan rakentaa vessa Etiopiaan? Niin kuin äijälläkin oli tarkoitus lähteä. Joo, tunnemme siis Jiden kanssa. Tai kuvittelisin tuntevan, niin tietää niin kuka siellä on. 55. Tuloerojen kasvusta on haittaa yhteiskunnalle. No tutkitusti... Tiettyyn pisteeseen asti on. Tämäkin on taas kummallinen statement. Mutta siis kyllä tuloerojen niin kuin merkittävästä kasvusta on haettaa. Musta tuntuu, että mä en jaksa enää tähän viimeiseen. Ei kukaan terve järkinen tai Ilta-Sanomia lue kuitenkaan. Tuloerojen kasvusta. No siis on. Tutkitusti on, mutta kun musta tuntuu, että tämä konteksti on vähän. Että tuloerojen merkittävästä kasvusta on, mutta ei tuloerojen pienistä tuloeroista ei ole. Nyt tässä on ongelmana se, että mun täytyy kopsata nämä kaikki. Koska jos tämä nyt kusee, koska kaikki... Ehokkaat tietenkin tallentaa tänä iltana. Jos tää nyt kussee, niin mä kyllä pallaan käpyyn. Melkein arvasin. Joo, mä säästän teet piinalta. Mä joudun kopioimaan nää nyt tänne omia arkistointeja varten ja siinä menee jonkin verran aikaa. Ja mä tallennan nää sitten vasta, kun mä oon saanut kaikki kopioitua jemeliin. Mutta tässäpä tää oli ja mä koitan sitten... YouTubeen laittaa jonkun editoidun versio, jos mä koskaan jaksan 2 tunnin ja 40 minuutin videota editoida. Ehkä huomenna sitten seuraaviin. Näillä oli deadline kuitenkin tänään. Kiitos katsojille, kiitos kommentoijille, kiitos mielipiteistä. Ja jos tulee rukkasia tai jotakin kommentteja mieleen tai muuta, niin Facebookia, YouTubea, Twitteriä, mitä näitä nyt on. Mäkin lähten nyt tsekkaamaan ripsit ja palataan me myöhemmin asiaan. Joo, illan jatkot JD:llekin sinne muhoksen suunnalla. Ei mitään, palaamme asialle. Se on moro.